Tervetuloa mukaan matkalle. Tämä on tarina mun ja mun sielunkumppanin kohtaamisesta kaksi vuotta sitten. Ihan käsittämätön kohtaaminen. Rakastuttiin toisimme 10 000 kilometrin etäisyydellä ilman, että me oltiin edes puhuttu toisillemme. Mutta ennen kaikkea tämä on tavallisen miehen matka. Tämä on tavallisen suomalaisen miehen matka. Ja mä lähden liikkeelle siitä, kuka mä oon, miten mä oon tullut tähän pisteeseen. Mä en ole mikään life coachi, joka voi tulla kertomaan, että miten sun pitäisi elää sun elämää. Mä kerron täysin avoimesti, täysin rehellisesti mun omista kokemuksista. Minkälainen matka mulla on ollut, miten mä oon tullut tähän pisteeseen. Ja sä voit poimia niistä just ne asiat, mitkä resonoi sulle. Kaikki kamppaillaan täällä ihan samojen asioiden kanssa. Kuka mä oon, mitä painolasteja mä kannan, miten mä voin vapautua niistä painolasteista ja mistä mä saan merkitystä mun elämään. Mä olin ihan hukas näiden asioiden kanssa vielä 3 vuotta sitten. Nyt mä oon tullut tähän pisteeseen ja mä haluan jakaa mun tarinaa. Mutta ennen kuin me lähdetään liikkeelle, mä haluan kysyä sulta yhden kysymyksen. Missä sä oot sun omassa elämässä? Oot sä onnellinen? Oot sä aidosti onnellinen? Vai elät sä ihan ok elämää, joka on riittävän hyvää, mutta samalla aika tyhjää? Riittävän hyvää, että sun ei tarvitse tehdä mitään muutoksia. Sulla ei ole mitään pakkoa tehdä muutoksia. Sä voit jatkaa sitä arjessa suoriutumista. Mä elin suurimman osa elämästä sillä lailla. Tai elät sä muiden elämää? Mukaudut sä muiden tarpeisiin, kannattelet muita, sun perhettä, läheisiä, työpaikalla suoriudut. Ja sen hintana on se, että sä oot kadottanut itseesi, mitä sä haluat, kuka sä oot, ja kuormitut jatkuvasti enemmän ja enemmän. Se oli se elämänvaihe, mikä sysäsi mut muutoksen tielle. Ja samalla, kun sä rehellisesti katot omaa elämääsi, sä voit myös taputtaa ittees olkapäälle. Sä oot tehnyt ihan hemmetin hyvää työtä. Niillä pelimerkeillä, mitä sulle on jaettu, sä oot varmasti yrittänyt parhaasi kaikissa tilanteissa. Ja samalla kaikki ihmiset meidän elämässä yrittää parhaansa. Meidän vanhemmat, jotka on synnyttänyt meissä vaikka minkälaisia traumoja. Meidän eksät, meidän nykyinen kumppani, meidän työkaverit. Kaikki me yritetään meidän parhaamme siinä tilanteessa, missä me ollaan, niillä eväillä, mitä meillä on. Tässä maailmassa on tosi vähän aidosti pahoja ihmisiä, jotka haluaa toisille ikäviä asioita. Samalla meillä on kaikilla meidän painolastit, joiden kanssa me kipuillaan ihan jatkuvasti. Ja ne on ne läheiset ihmissuhteet, missä se kipuilu nousee pintaan turvallisessa tilassa. Ja se kipuilu synnyttää meissä vastareaktioita, täysin luonnollisesti. Ja siitä tulee kierre, mitä on tosi vaikea katkaista. Se aiheuttaa pahaa oloa kaikissa. Me voidaan niin helposti jäädä se katkeruuden tunteeseen sen alla. Mä elin siinä melkein koko mun elämäni. Mutta vasta sitten, 3-4 vuotta sitten, kun mä olin valmis päästään irti siitä katkeruuden tunteesta ja ottaan omistajuuden siitä mun kohtalosta, tajusin, että ei kukaan ulkopuolelta voi muuttaa mun tilannetta. Mun täytyy itse tehdä se. Mä annoin anteeksi. Se vapautti. Se vapautti mut elämään mun omaa elämää. Ja sä voit myös tehdä sen. Milloin vaan sä päätät, että nyt on aika ottaa mun elämä mun omiin käsiin. Mutta lähdetään kertomaan mun tarinaa. Mistä mä tuun? Mä oon ihan tavallisen duunariperheen lapsi Helsingistä. Mun lapsuutta varjosti mun isän alkoholismi. Suunnilleen 6-vuotiaana mä näin ekan kerran, kun mun isä hakkasi mun äitiä kännipäissään mun ja mun 3 vuotta vanhemman siskon edessä. Se oli hetki, mikä särki mun sisällä jotain.
sitä kipuilua, sitä turvattomuutta. Mä oon kantanut koko elämäni mukana. Ja vasta nyt muutama vuosi sitten mä oon ymmärtänyt, että se ei ollut vaan mun lapsuutta, vaan sitä painolastia mä oon kantanut sitten koko elämäni. Ja miten paljon se on vaikuttanut mun aikuisuuteen, mun ihmissuhteisiin, siihen kuka mä oon. Tätä riitelyä jatkui sitten koko lapsuusiän ala-asteen, yläasteen. Mun isä oli tosi autoritäärinen. Se ei pystynyt käsittelemään mitään tunteita. Se tuli lestadiolaiskodista Pohjanmaalta, sodan jälkeisten sukupolvien kasvatti, missä lapsuudessa ei oltu käsitelty mitään tunteita. Se, miten isä käsitteli tunteita, omaa pahaa oloa, oli juominen ja huutaminen. Ja myös lapsille se on tosi autoritäärinen. Mä muistan tosi elävästi. Joka ilta me katsottiin uutisia perheen kanssa. Aina kun lapset yritettiin jotain sanoa, niin isä vaan huuti, hiljaa, uutiset. Ja mä olin hiljaa. Ja tällainen kotiympäristö sitten kasvattaa meistä semmoisia ihmisiä, mitä me ollaan. Mun suojakeinoina oli mukautuminen. Mä yritin olla mahdollisimman kiltti ja helppo, etten mä ärsytä isää, etten mä aiheuta lisää kuormaa äidille. Mä myöskin rupesin kontrolloimaan itteeni. Mä en pystynyt kontrolloimaan mun ympäristöä, jolloin mä kontrolloin mua itteeni. Mä rupesin suorittaa. Koulussa mä sain aina 10 ja sain stipendejä. Mä halusin hyväksyntää suorittamalla. Se oli ainoa, miten mä osasin olla. Mun lapsuuden pelasti mun äiti. Mun äiti oli tosi rakastava ja empaattinen. Se yritti parhaansa. Se laittoi aina lapset etusijalle. Ja pitkään mun tarina oli, että mun äiti on ollut ihan täydellinen. Ja vasta nyt viime vuosina mä oon tajunnut, että mitä painolastia mun äiti on jättänyt. Sillä, että se on mukautunut tuohon tilanteeseen, niin se on antanut myös mulle sen mallin, että mun pitää mukautua muiden tarpeisiin. Mä en ole arvokas. Ei mun äitikään osannut kohdata mun tunteita. Se kyllä kysyy aina välillä, että onko kaikki ok? Mä sanoin, että kaikki on ok. Hymyilin. Se jää siihen. En mä osannut kohdata mun pahaa oloa, mun tunteita silloin lapsena. Enkä vielä 3 vuotta sitten. Mä oon opetellut sen nyt aikuisena. Mun äiti myöskin kantoi katkeruutta. Hänellä oli kans vaikea kotitausta. Äiti kantoi katkeruutta. Elämä on epäoikeudenmukaista. Ja mä en voi tehdä asialle mitään. Ja se oli se malli, minkä mä opin lapsuudesta. Ja sitä mä oon toistanut aikuisuudessa. Olin 13, kun mun vanhemmat eros tappouhkauksista riippumatta mun äiti uskalsi vihdoinkin erota. Se oli mulle iso vapautus. Tuntui, että mä vihdoinkin sain hengittää. Mä en syytä mun äitiä, ettei se tehnyt sitä aikaisemmin. Ei sillä ole mitään tukea. Niin kiitollinen äidille, että sä oot yrittänyt parhaasi. Laittanut aina lapset edellä. On niin helppo ajatella, että tämä on lapsille parasta. Mutta kotiolot, jotka ei ole turvalliset, ei ole lapsille parasta. Eroaminen on vaikeaa. Se on muutos. Mutta monesti se on se paras asia kaikille. Jos kaikki voi hyvin, niin silloin myös äiti ja isä voi antaa sen rakkaan tuen lapsille kaikkein parhaiten. Se ero oli parasta asia, mikä mun lapsuudessa tapahtui. Sen jälkeen mä pystyin pikkusen alkaa kokoamaan itteeni, mutta mä tein sitä ihan väärin. Suoritin koulua, mä rupesin käymään töissä. Mä kävin salilla 4 kertaa viikossa, suoritin aina tosi semmoisella stoalaisella mentaliteetilla, että
Mulla ei ollut mitään joustavuutta elämässä. Mä suoritin. Hain hyväksyntää itseltä. Hain itsetunnon kohottamista ulkoisilla asioilla sillä, että kroppa rupesi näyttää paremmalta ja hyväksyin itteeni paremmin. Ja salilla pääsin sitten isojen poikien kanssa samalle penkille punnertamaan ja sain sieltä hyväksyntää. Ja se oli helppoa päästä eteenpäin, mutta se oli samalla tosi tyhjää. Mä lähdin vaihtoon Jenkkeihin lukion tokan jälkeen. Lukion ekalla mun kaverit lähti vaihtoon. Mua harmitti, että mä en päässyt vaihtoon. Mä tiesin, että mun vanhemmille ei ollut siellä rahaa. En mä voinut edes pyytää sitä. En mä ole ikinä pyytänyt mitään lapsena. Aina ajattelin, että ei meillä ole rahaa siellä. Ja se vaihdossa Jenkeissä oli hemmetin helppoa. Kaikki hymyili. Kaikki oli hyvin. Oli pinnallisia kohtaamisia. Sut hyväksyttiin. Siellä oli helppo olla. Yksi asia, mikä muutti siellä mun elämää, oli se, että mä kohtasin mun ensimmäisen rakkauden. Mun vaihto-oppilas siskon hyvä ystävä, korealaistaustainen nainen, niin hänen kanssa meillä muodostui tosi kaunis yhteys. Tuntuu, että ensimmäisen kerran joku rakastaa mua, joku näkee mut. Jonkun kanssa on hyvä olla. Mä uskallan päästä jonkun lähelle. Ja hänen kanssa meillä oli tosi kaunis suhde, tosi ehdottava. Se avasi mut puhtaaseen, kauniiseen rakkauteen. Näytti, mitä rakkaus on, mitä mä ansaitsen. Kuitenkin me päätettiin sen vuoden aikana, että ei tämä realistisesti, että tämä suhde jatkuu. Joten me oltiin valmiit päästään siitä irti. Nauttiin siitä vuodesta ja jatkaa omaa elämää, jatkaa opiskeluja omissa maissa sen jälkeen, kun meidän yhteinen aika päättyi. Se oli tosi kaunis kokemus, mikä on kantanut mua pitkälle. Sen jälkeen mulla oli sitten seuraava suhde lukiokaverin kanssa, joka aviristeilyllä sanoi, että hän haluaisi seurustella mun kanssa. Mun puolelta me oltiin ihan vaan kavereita. Mutta se oli ihana kaveri. Rupesi itkemään, kun sanoi, että kukaan ei halua häntä. Ja hän olisi halunnut olla mun kanssa. Ja mä päätin, että okei, tää on ihana tyyppi. Mulla ei ole tässä ketään. Niin kyllä mä haluan yrittää. Kyllä mä haluan katsoa, mitä meistä tulee. Pari kuukautta me tapailtiin ja ei musta tuntunut mitään muuta kuin ystävyyttä, jolloin mä laitoin sen poikki. Ja sen jälkeen seuraavat 10 vuotta mulla ei ollut seurustelusuhteita. Mä elin sinkkuelämää, toisten miellyttäminen ja suhteisiin meneminen, missä mä en ole itse täydellä sydämellä mukana. Se ei ollut se, mitä mä halusin. Mä hain sitä samaa fiilistä, mikä mulla oli ollut siellä Jenkeissä. Sitä aitoa rakkautta. Seuraavat vuodet oli mulla suorittamisvaihetta, pinnallista nauttimista. Mä menin kauppakorkeakouluun. Totta kai piti tähdätä korkealle, piti saavuttaa asioita. Se oli se, mitä yhteiskunta hyväksyi. En mä edes kun ollut miettinyt. Se oli koko ajan vaan fiilis, että tää on se, mitä mun pitää tehdä. Suoritin nopeasti opinnot tosi hyvillä arvosanoilla. Mä olin siellä kaikkien kaveri. Se oli mun elämäni parasta aikaa silloin. Mä olin kaikkien kaveri, mä hymyilin, mä juttelin, mä menin kaveriporukasta kaveriporukkaan. Jälkikäteen mä tajusin, että en mä oikeasti pysähtynyt ihmisten äärelle siellä. En mä antanut kenenkään tulla lähelle. Se oli helppo ympäristö, missä mä pystyin olemaan pinnallisesti näyttämättä sitä, kuka mä oon. Sen takia se tuntui niin hyvältä elämänvaiheelta. Se oli helppoa, mutta samalla se oli tyhjää. Ja opiskelujen jälkeen mä putosin sitten maan pinnalle. Meidän työttömäksi oli 2000-luvun alun lama just alkanut. Mulla oli ollut huippukesätyöpaikkoja opiskeluaikana. Sitten mä olinkin yhtäkkiä työttömänä. Kukaan ei halunnut mua. Se oli lähimpänä masennusta, mitä mulla on elämänvaiheita ollut. Tuntui, että mulla ei ollut energiaa mihinkään. Mä kävin salilla, mä suoritin työhakua, lähetin työhakemuksia, kävin haastatteluissa.
koko ajan jäin toiseksi. Ja itsetunto mureni tosi voimakkaasti. Se olisi ollut paikka mulle pysähtyä. Miettiä, että mistä tämä paha olo kumpuaa. Mutta mä en pysähtynyt. Mä vaan suoritin ja ajattelin, että sit kun mä löydän työpaikan, niin sit kaikki helpottaa. Mä löysin työpaikan, mä löysin 2 työpaikkaa samaan aikaan, mä rupesin tekemään niitä, mä rupesin tekemään jatko-opintoja, mä rupesin suorittamaan, mä pääsin takaisin siihen suorittamisen kierteeseen. Ja mä tunsin itteni hyväksi. Ja mä rupesin kuormittaa mun kehoa, mun kehossa rupesi tuntua ensimmäiset oireet, mun vatsa oli monta vuotta sekaisin, tosi pahassa epätasapainotilassa siitä suorittamisesta. Mutta mä en pysähtynyt, mä vaan jatkoin. Kaikki oli ihan hyvin. Nyt mulla oli työpaikka. Ei mulla ole mitään syytä valittaa. Mä muistan yhden työpäivän. Mä olin konsulttina asiakkaalle fasilitoimassa strategia-workshoppia. Ja mä sain tekstiviestin mun siskolta. Mun isä on pudonnut kännipäissään parvekkeelta. Mun isä on ollut monen vuoteen yhteydessä. Ja silloin kun mä tulin vaihdosta, mun isä halusi, että mä lähden hänen kuolevan isän luokse Pohjanmaalle hänen kanssaan. Ja mä suostuin pitkin hampaan, ei mua kiinnostanut yhtään, mutta mä ajattelin, että vaihtovuoden jälkeen niin mä annan mun isälle mahdollisuuden, lähdetään rakentamaan suhdetta uudelleen. Saman tien juna-asemalla isä oli ihan ympäri kännissä. Ja riitelin naisystävänsä kanssa koko junamatkan, loppumatkan mä rupesin riitelemään mun isän kanssa. Mä en ollut koskaan näyttänyt mun isälle tunteita, sanonut miltä musta tuntuu. Mä olin aina ollut se miellyttäjä. Teininä mä nimittelin mun isää kaikilla ikävillä nimillä. Se oli se tapa, millä mä pystyin päästämään mun vihaa ulos. Mutta mä en ikinä sanonut, mä en ikinä puuttunut siihen, että mun isä hakkas mun äitiä tai sanonut, että mua pelottaa. Se oli mun tapa kapinoida. Mutta sen junamatkan aikana jotain meni yli ja mä en jaksanut kuunnella sitä riitelyä enää, jolloin mä rupesin mun isän kanssa riitelemään siitä, että miten hän on pilannut mun lapsuuden, miten hän on koko lapsuuden riidellyt mun äidin kanssa. Ja sit kun me oltiin sen perillä, niin isä lähti kavereiden kanssa ryyppäämään. Mä en nähnyt sitä koko viikonloppuna. Mä olin siellä mummilassa, siis mulla oli hemmetin tylsää. Ja odotin vaan, että pääsen kotiin. Isä tuli just ennen kuin me lähdettiin junalle. Lähti saman tien ravintolavaunuun. Mä olin yksin siellä junassa. Mä istun siellä junassa. Pasilan kohdalla mulla tuli yhtäkkiä vaan ajatus, että mähän pääsen täältä bussilla kotiin. Mä jään tässä. Ja sillä hetkellä mä tein päätöksen, että isä ei ole enää mun elämässä. Se päätös tuntui hyvältä, oikealta, vapauttavalta. Ja me ei oltu missään tekemisissä mun isän kanssa sen jälkeen. Ja silloin kun mä sain sen tekstiviestin mun siskolta, mä en tuntenut mitään. Tuntui, että ei se ihminen ollut enää mun elämässä. Mä kuvittelin, että mä olin käsitellyt sen. Se oli mulle todiste, että tää ei tunnu miltään, jolloin mä oon käsitellyt tämän. Mutta mä olin käsitellyt sen mentaalisella tasolla. Ei se silloin lähde kehosta pois. Ne tunnemuistot, mitä silloin kuormittuneen. Mun isä putosi tosiaan sieltä 3. kerroksen parvekkeelta, halvaantui, 50-50 chanssit jääkö eloon. En mä mennyt sairaalaan katsomaan. Reilun vuoden päästä se kuoli lopulta. Sanoin siskolle, että mä en halua mitään isän perintöä, ei sillä olisi ollut mitään jaettavaakaan. Kuulin vain jälkikäteen testamentista, että isä oli testamentissa maininnut, että mä en saa perintöä, mikä ei tietenkään olisi ollut edes lainvoimainen, mutta vaan kertoi mulle viesti hänen katkeruudesta. Miten katkera hän oli siitä, että minä, hänen poikansa, oli kääntänyt selkänsä. Ja opiskelujen jälkeen tosiaan kun jäin työttömäksi, jossain vaiheessa sain töitä, lähdin hyvälle konsulttiuralle työn puolesta. Elämä tuntui hymyilevän, mutta sitten taas sosiaalinen elämä. Mä olin tosiaan se 10 vuotta sinkkuna. Kohtasin ihmisiä, kävin baareissa kavereiden kanssa, ei se ikinä tuntunut omalta elämältä. Mutta en mä tiennyt mitä muutakaan tehdä, missä muualla kohtaa ihmisiä. Kävin salilla, kävin baareissa, kävin töissä pitkiä päiviä. Mä pidin itteni kiireisenä.
Ja mä en päästänyt ihmisiä mun lähelle. Mä luulin aikaisemmin, että mä en vaan tapaa oikeita ihmisiä. Mutta jälkikäteen mä oon ymmärtänyt, että mulla oli niin voimakkaat suojakuoret. Mä en päästänyt itteeni lähelle, enkä mä päästänyt ketään muutakaan lähelle. Mä hymyilin. Tämmönen väkinäinen hymy päällä koko ajan, aina kun kohtasin ihmiset. Aina kun kohtasin mitä tahansa tunteita. Mun tunneskaala oli tällainen. Todella matala. Mä en tuntenut suurta iloa, mä en tuntenut vihaa, mä en tuntenut mitään isoja tunteita. Mä pidin siitä koko ajan mun vahvuutena. Mä olin positiivinen, mä hymyilin, mä olin ystävällinen ihmisille. Mä en aiheuttanut ongelmia, mä olin helppo ihminen. Mutta samalla oli se tyhjyys. Sitten vähän ennen 30 mä löysin lattaripparitanssit, salsaa ja pian bachataa. Ja siellä mä pääsin kehollisesti vapautumaan. Se fiilis, kun pääsi heittäytymään musaan, pääsi parin kanssa tanssimaan, sai yhteyden ihmisiin, yhteyden vastakkaisen sukupuolen, päästi ihmisiä lähelle fyysisesti, niin se lähti avaamaan jotain mun sisällä. Ja vähän sen jälkeen mä sitten rupesin parisuhteeseen yhden mun tanssikaverin kanssa. Ihana ihminen, jonka kanssa vietettiin muutama vuosi. Suunniteltiin yhteistä tulevaisuutta, avioliittopäivä oltiin lyöty kalenteriin, häämatkat ostettu, suunniteltiin lasta. Mutta se suhde oli muotoutunut hyvin arkiseksi. Me oltiin samassa tilassa, katsottiin telkkaria kotona, ei hirveästi puhuttu, ei hirveästi jaettu, mutta ei meillä ollut riitojakaan. Joten se tuntui ihan riittävän hyvältä. Ja musta tuntuu, että tällaisia vaan nämä mun parisuhteet on. Tää riittää. Ja siinä tilassa mä olin valmis mennä naimisiin. Mutta onneksi mun kumppani tunsikin vähän syvempää kipua. Ja rupesi kipuilemaan sen kanssa, että mitä hän haluaa elämältä. Hän rupesi sitten käymään läpi itsensä kehittämistä. Ja rupesi lukemaan kirjoja. Ensimmäinen kirja, mitä hän rupesi lukemaan, oli Keskusteluja Jumalan kanssa, Conversations with God. Ensimmäisen luvun jälkeen hän sanoi, että ei hän olekaan valmis avioliittoon. Että lykätään tätä päivää. Ja sen jälkeen mulle tuli fiilis, että mä en ainakaan koske mihinkään itsensä kehittämiskirjallisuuteen. Tämähän laittaa jengi ihan sekaisin, kun ne rupeaa lukemaan tällaista. Ja hän vaan etääntyi, hän rupesi käymään omaa prosessia, mutta me ei käyty sitä yhdessä. Hän ei jakanut, hän ei ollut valmis jakamaan sitä, joten me etäännyttiin. Ja häämatkan jälkeen mä en enää pystynyt elämään siinä etäisyydessä. Ja sanoin, että meidän pitää erota. Ja se oli oikea päätös. Pari vuotta meni, kunnes mä löysin sitten seuraavan merkityksellisen suhteen. Mä olin rantalenttiskentällä, kaverin kanssa sinne tuli nainen, jonka kohdatessa mä koin ensimmäisiä kertoja elämässä rakkautta ensisilmäykseen. Tuntui, että meillä oli ihan mieletön yhteys. Hän oli käymässä läpi pitkästä avioliitosta, eroa, 2 lasta. Ja pikkuhiljaa me sitten kohdattiin uudelleen ja se oli saman tien välitön kemia. Mielettömän kaunista läheisyyttä. Ja mä tunsin, että joku rakastaa mua. Kukaan ei ole rakastanut mua näin voimakkaasti. Me oltiin tosi lähellä koko ajan. Oltiin toisissamme kiinni. Se ensimmäinen puoli vuotta. Sitten me muutettiin yhteen. Ja sitten kaikki muuttui. Alkoi olla riittävän turvallinen tila, että kumppani alkoi kipuilemaan omia haavojaan. Ja se näkyy mustasukkaisuutena. Se kohdistui muuhun. Mun tanssiminen oli se ensimmäinen asia, mihin hän rupesi reagoimaan. Tanssiminen oli ollut mulle tosi tärkeä. Mä olin tanssiopettajana, järjestin tanssibileitä, kävin joka viikko tanssimassa. Se oli se, mikä herätti mut henkiin. Tanssiminen oli liikaa hänelle. Jossain vaiheessa mä sain vaatimuksen, että
Mun pitää valita. Joko tanssi tai parisuhde. Se oli mulle helppo valinta. Mä olin ollut yksin niin pitkään. Parisuhde oli se, mitä mä olin aina kaivannut. Mä valitsin parisuhteen. Siinä parisuhteessa oli ollut koko sen yhteenmuuton jälkeen ihan järkyttäviä riitoja. Ja tämä mustasukkaisuus kumpusi jostain tosi syvältä. Ja se otti valtaan tämän mun kumppanin, joka oli pintapuolisesti maailman ystävällisin, herkin, kiltein ihminen, josta ei millään nähnyt päälle päin, että mitä haavoja hän kantaa sisällä. Mutta mä pääsin tutustumaan niihin sitten yhteen muuttamisen jälkeen, kun ne mustasukkaisuuspuuskat vaan otti vallan. Ja siinä oltiin sitten viikon verran siinä mustasukkaisuuspyörteessä, missä hän kaiken pahoillon projisoi muhun. Se oli mun syytä, mun tanssimisen syytä. Ja kaikki mitä mä sanoin, yritin keskustella asiasta. Hän näki vaan pelkojensa kautta, tulkitsi sen pelkojensa kautta ja käänsi sen mua vastaan. Jolloin aina viikon verran mä joudun vaan ottaa sitä pahoilua vastaan. Ja sen jälkeen sitten se hylkäämisen pelko aktivoitu ja hän sitten tarrautuikin muuhun kiinni. Ja sitten oli taas sitä niin kaunista läheisyyttä, joka sen viikon etäisyyden ja riitelyn jälkeen, niin se tuntui sitten taas maailman parhaalta, että mä oonkin rakastettu. Ja se piti meidät yhdessä. Ja tätä kierrettä jatkui pitkään, 3 vuotta. Eka mä joudun luopumaan tanssista, sitten mä joudun luopumaan naispuolisista ystävistä ja loppujen lopuksi myös miespuolisista ystävistä. Mun piti olla kotona, jos mun vaimo tarvitsi mua. Jos hän oli liian väsynyt hoitaakseen lapsia ja hän olisi kaivannut tukea. Mun piti olla siellä, jotten mä valinnut jotain muuta, mikä olisi tarkoittanut, että mä oon hylännyt hänet tunnekokemuksena. Ja mä joudun sitten luopumaan muusta elämästä. Mä joudun luopumaan siitä, kuka mä oon ja kannattelen muita. Mä näin alusta lähtien, että mun vaimo ei ollut paha ihminen. Ei hän ole sitä. Hänellä on vaan haavoja lapsuudesta. Ja toi oli riittävän turvallinen tila, missä hän uskalsi tuoda ne. Mä näin hänessä se uhrin, en syyllistä. Ja mä halusin auttaa häntä. Mä rakastin häntä. Ja halusin jakaa elämää hänen kanssaan. Ja mä kuvittelin, että mä pystyisin auttamaan häntä. Sillä mun rakkaudella. Ja 3 vuoden päästä vihdoinkin osasin asettaa rajat riittävän tiukasti niin, että mä en enää suostu ottaa tätä projisointia vastaan. Mä oon muuttanut kaiken mun elämässä. Mä en näe enää mun ystäviä. Mä en mitään tee, mikä pitäisi provosoida toisessa näitä tunteita. Mutta niitä tunteita tuli kuitenkin. Kun mä moikkasin naapuria pihalla tai kun katsottiin telkkaria, niin sieltä tuli ne samat mustasukkaisuuden tunteet. Ja siinä kohtaa hänen oli katsottava peiliin, että kyllä tää onkin mussa se kipu. Hän lähti käymään sitten omaa polkuaan terapeutin avustuksella. Mä olin myöskin hänen terapeuttinsa pitkään. Hän jakoi mulle kaikki vaikeat tunteet ja me käytiin niitä yhdessä läpi. Se lähensi meitä, se loi ihan mielettömän luottamuksen meidän väliin. Ja se luottamus oli se tukipilari, mikä piti meitä yhdessä, se jakaminen. Ja mä oon ikuisesti kiitollinen siitä, että hän teki sen. Että se avasi myös mussa jotain. Mä uskalsin myöskin kohdata mun omia tunteita. Ja terapian myötä hän pikkusen pääsi jaloilleen ja jossain kohtaa hän lähti myöskin etääntyyn. Että siitä prosessia varten hän tarvitsi sitten oman tilan. Hän lähti fyysisesti torjumaan mut. Ihan käden laittaminen olkapäälle oli liikaa, jolloin hän fyysisesti torjui. Seksi oli ihan liikaa, hän fyysisesti torjui mut, jolloin mä rupesin tuntea itteni todella torjutuksi, hylätyksi. Mä olin yksin siinä parisuhteessa. Kannattelin muita. Jossain vaiheessa hänen tila vähän koheni ja sitten taas lapset kipuili todella vaikeita uusioperhetilannetta. Täysin kohtuuton tilanne lapsille. Ja äiti sitten romahti uudelleen. Ja sitten mulla olikin enemmän kannateltavia. Ja entistä enemmän mä kadotin itteeni sitä, kuka mä olin.
Vähän ennen korona-aikaa mun kehokin rupesi hajoamaan. Mun ääni oli mennyt käheeksi. Nytkin täytyy vähän vettä ottaa. Vieläkin on töitä sen kanssa tehtävänä. Mä joudun pitää sisälläkin kaulaliinaa, jotta se pitäisi kurkun lämpimänä, ettei ääni mennyt ihan totaalisesti. Samoin alaselkä oli mennyt ihan jumiin. Mulla oli todella isoja kiputiloja istuessa toimistotyötä tehdessä. Sitten korona-aikana mä menin 3 olkaleikkaukseen. Mulla oli olkalihakset revähtänyt, eli salilla käynti nuoresta asti. Ja oma anatomia ei sopinut yhteen ja siellä sitten rupesi olkapäät hajoileen. Korona-aikana mä kävin 3 isoa olkaleikkausta läpi ja olin suunnilleen vuoden tekemättä oikein mitään. Ja siinä aikana, kun ei pystynyt luontaista liikettä tekemään, niin mun alaselkä vaan paheni ja paheni ja paheni. Kävin fyssarilla, se ohjasi mulle tiettyjä liikkeitä. Notkoselkää lähdettiin korjaamaan. Siellä ei huomattu silloin SI-nivelen jumia, joka sitten piti sitä kipua pitkään yllä. Mä lähdin suorittamaan sitä fysioterapiaa ja samalla mun keho ja hyvinvointi vaan koko ajan meni huonompaan ja huonompaan suuntaan. Muistan yhden kävelyn, kun me käytiin vaimon kanssa kävelyllä ja työ oli ollut mulla semmoinen, mikä piti mut pinnalla. Ja mä olin ollut jonkin aikaa aika kypsänä silloiseen työhön, kaipasin muutosta ja mä tajusin, että en mä pysty hakemaan uutta työtä. En mä suoriudu siitä, en mä pysty pärjäämään uudessa työssä, en mä pysty opettamaan sitä. Mun ammatillinen identiteetti ja itsetunto oli mennyt ihan totaalisesti. Mä olin kadottanut itseäni, mä en uskonut itteeni. Ja sen kautta mä romahdin ihan totaalisesti. Sillä kävelylenkillä mä romahdin, itkin ja kohtasin sen, että mä oon ihan varjo siitä, mitä mä oon ollut. Ja kesti jonkin aikaa, että mä rupesin löytämään itteeni. Löytän sitä rohkeutta itteeni. Vasta sen jälkeen, kun mun vaimo ja lasten tilanne parani sen verran, että mä uskalsin myöskin pysähtyä katsomaan, että voinko mä hyvin? Tuleeko joku muuttumaan, mikä saisi mut voimaan hyvin tässä suhteessa? Mä tajusin, että mä en nähnyt ulospääsyä tästä. Ainoa ulospääsy oli eroaminen. Mä joudun pelastamaan itteni. Ja silloin mä kasasin sen rohkeuden erota. Ja ensimmäinen eroilmoitus mun ex-vaimolle niin romahti siinä ja itki mua takaisin, että eikö me voitaisiin yrittää. Koko meidän suhteen ajan hän oli sanonut, että hänellä ei ole jaksamista mun kipujen, haavojen läpikäyntiin. Kaikki se, mitä meidän parisuhde aiheutti, niin hänellä ei ole jaksamista sen läpikäyntiin. Mä olin täysin yksin niiden tunteiden kanssa. Ja siinä vaiheessa hän sanoikin, että hän on valmis yrittää. Hän pystyy muuttamaan. Mä olin niin paljon panostanut siihen suhteeseen. Ja siinä oli ollut joskus silloin alussa jotain maagisen hyvää. Ja mä olin valmis yrittää uudelleen. Ja yrittää vielä toisen kerran. Ja hyvä puoli siinä, että me jatkettiin vielä yrittämistä, oli se, että mä sain käsiteltyä sen suhteen. Mä pystyin irrottautumaan siitä katkeruudesta. Mulla oli ihan järkyttävä määrä katkeruutta kertynyt siinä parisuhteessa. Se tuntui niin epäreilulta. Mutta samalla se oli estänyt mua ottamasta vastuuta siitä, omasta hyvinvoinnista, tekemästä niitä muutoksia. Runnomasta läpi mun omia rajoja, millä mä olisin pystynyt olemaan siinä suhteessa. En mä ollut yhtään kohdannut omia haavoja. Samalla tavalla kuin mun ex-vaimo purki omaa pahaa oloa. Ei munkaan tapa purkaa pahaa ollut yhtään sen parempi. Mä olin aina miellyttänyt, mä miellytin myös siinä parisuhteessa. Mä venyin ja venyin ja venyin, hymyilin, kannattelin kaikkia. Ja jossain kohtaa
se raja tuli aina vastaan. Ja sit multa tuli lyhyt raivopuuska ihan puskista, jostain pienestä asiasta. Oli se vaimo tai oli se lapsi, joiden kohdalla se oli erityisen epäreilua. Niin mulla meni yli ja mulla oli pakko päästä siitä painekattilasta venttiileen. Oli niin helppo katsoa vaimon käytöstä ja tuomita sitä. Mutta ei mun omakaan käytös ollut sen parempaa. Ja kun mä rupesin ottaa vastuuta siitä omasta toiminnasta, päästään irti siitä katkeruudesta. Ja myönnin sen, että mun täytyy itse rakentaa itselleni se hyvinvointi. Mä oon oma itseni tärkein asia. Aikaisemmin mun vaimo oli ollut mun tärkein asia. Sille mä olin vasta 4. Hänen oma hyvinvointi väkisin vei voiton. Ei hän jaksanut muuten. Sitten tuli molemmat lapset. Vasta sitten tuli minä. Ja sille ei riittänyt paljon tilaa. Mutta mä oon mulle se tärkein ihminen. Mun pitää pitää omasta hyvinvoinnista huolta. Ilman sitä mulla ei ole mitään annettavaa muille. Mä olin siinä vaiheessa semmoisen elämäntilassa, että ei mulla ollut mitään annettavaa. Mä en ollut ylpeä siitä, minkälainen ihminen mä olin, minkälaista energiaa mä toin ympärille. Siinä kohtaa mä otin vastuun omiin käsiin ja lähdin rakentamaan omaa hyvinvointia. Mä erosin keväällä 2022, reilu 3 vuotta sitten tästä hetkestä. Ja siitä mulla alkoi aika huikea muutospolku. Mä kerron seuraavassa jaksossa mun muutospolusta. Miten ihan kuukausissa mä saan käännettyä mun elämäni ympärille. Ja mä en ollut mitenkään tietoinen sitä aikaisemmin. Niin kuin tästä kertomusta kuulit, mä elin yli 44 vuotta. Täysin omien traumojen ja suojakorten alla. Mutta nyt mä olin valmis muuttumaan. Mä olin kadottanut itseni niin totaalisesti sen avioliiton aikana. Nyt mä olin valmis muuttumaan. Ja tervetuloa kuuntelemaan tätä muutosmatkaa seuraavaan jaksoon.